Dori. Vielä vedetään settiä läpi, eli käydään vielä abstraktit luokat, rajapinnat ja polymorfismi. Aloitetaan sillä, että meillä on tällainen this viittausosoitin. Ja tämä vastaavahan nyt sitten löytyy tietysti myös C++:sta ja PHP:stä esimerkiksi. No, joka tapauksessa siis jokaisella oliolla on olemassa viittaus this, joka viittaa siihen olioon itseensä. Ja se viittaus on tietysti luonnollisesti samaa tyyppiä kuin se, niin kuin se oli jokin, eli jos meillä olisi niin kuin my class luokka, niin siellä olisi that is viittaus, joka olisi niin kuin tyyppiä my class. Eli kun me täällä kissa oli, jossa halutaan jotain, että haluttaisiin nyt vaikka tässä speakissä palauttaa tämä kyseinen olio, eli se onnistuisi näin. This olisi se paluutyyppi. Eli muokataan tota sitä nyt vähän fiksummaksi, eli mennään tuonne animal-luokan puolelle, eli pistetään tämä setColor palauttamaan animal-tyyppiä, eli se palauttaa itsensä. Ja samalla tavalla tehdään tänne setAgelle, eli se on se palauttaa animal-tyyppiä, eli se palauttaa itsensä. Nyt me voidaan täällä pääohjelmassa tehdä esimerkiksi tolle, no otetaan tuolla nyt vaikka tuo kissa, ja sillähän meillä on nyt nämä set age ja set color. Eli me voidaan nyt laittaa sille ikä 16, näin, niin kuin se nyt tietysti on perinnyt nämä täältä eläinluokasta. Samalla tavalla me voidaan tälle kissalle nyt sitten laittaa, että set color ja laitetaan sinne tyyppiä sitten blue. Näin. Tämähän meillä on aina ollut tietysti mahdollisuutta, että me voidaan vaihtaa sen eläimen ikää ja väriä. Mutta koska me palautetaan sieltä se this-osoitin, niin me voidaan tehdä tälleen näin. Ketjuttaa näitä. Ja tää ei nyt toimi, koska meiltä hävisi täältä se koko set color pois, noin. Eli siis meillä on ensin tää olio, ja me kysytään sen set, tai siis set age -metodia kutsutaan tämä palauttaa tän takaisin tän niinku tän periaatteessa tän C-olion, jolloin me voidaan kutsua heti perään uudestaan sen toista metodia. Tällä tavalla ketjuttaa nämä samalle riville nämä metodikutsut. Tietenkään me ei voida tätä tehdä sen getterin kanssa. Että siis tämä meidän get-age palauttaa sitten int-tyyppisen iän. Tätähän me ei tietenkään voida ketjuttaa. Siinä ei olisi niinku mitään järkeä. Mutta näitä settereitä voi ihan hyvin ketjuttaa tällä tavalla. Eli yksi suunnittelufilosofia on se, että kaikki setterit palauttaa aina sen olion itsensä, jolloin me voidaan tälleen ketjuttaa näitä samalle riville. Tämä on tietyissä frameworkeissa ihan standardi tapa, että palautetaan se olio itse, tai se olio palauttaa itsensä aina setteritapauksessa näin. No, semmoinen on siis tuo this-avainsana, joka siis viittaa siihen olioon itseensä. Sitten olioilmointi erittäin läheisesti liittyy tällainen termi kuin polymorfismi. Eli se tarkoittaa sitä, että suoritettava metodi päätetään vasta ajonaikaisesti. Eli meillä voi olla joku tietorakenne täynnä kaikennäköisiä elukoita, ja ne periytyy myös omasta kantaluokasta. Sitten me vaan käydään niitä elukoita läpi ja laitetaan ne kaikki puhumaan. Ja me ei tosiaan siinä vaiheessa vielä suoranaisesti tiedetä, että kuka puhuu. Joku vaan puhuu. Ja me ei pystytä niinku koodista suoraan sanomaan, mikä eläin.
mikä eläin puhuu, mutta jokin puhuu joka tapauksessa. Tähän me saadaan nyt vähän lisää spacea tekstille. Noin. Eli tähän esimerkki, eli minkäs näköisen tehdään tuohon taulukko. Joka sisältää nyt siis sisältää eläimiä. Näin. Ja nyt tänne taulukkoon me voidaan sitten lisätä esimerkiksi toi D. Ja niin, totta kai se nyt piti alustaa. Näin. Ja unohdinpa sieltä vielä sulutkin. No. Ja sulut meni väärälle puolelle. No niin. Ei se niin helppoa. No niin, eli siis. Nyt se herjaa vaan siitä, että sitä ei käytetä. Eli siis lisätään sinne tuo koira, sitten lisätään sinne tuo kissa, sitten lisätään toi lisätään sinne tuo toinen koira. Noin. Eli meillä on tällainen tietorakenne, jossa meillä on kissoja ja koiria. Laitetaan sinne itse asiassa vielä toinenkin kissa. Luodaan ihan tosta tyhjästä tollanen vanha kissa. Mikäs se väri voisi olla? No niin, eli nyt siellä on neljä elukkaa tuolla ArrayListissä. Nyt me voidaan sitten ruveta käymään sitä läpi. Käydään sitä läpi, eli me otetaan sieltä aina yksi eläin. No en voi tätä samaa muuttuja käyttää, tehdä suus muuttuja. Ja nyt laitetaan tää animal tekemään sitten jotain. Eli pistetään se puhumaan. Puhelemaan. Mitä sillä nyt sitten laittaa sitten? Eli nyt tässä meillä erilaiset oliot puhuu. Puhuupi tuossa noin. Ja nyt kun meillä on määritetty erikseen se erikseen näille dogeille näille tää tyhjä spiikki, mitä ei nyt ollut tuolla animaalilla, mutta lisätäänpäs tänne nyt tyhjä spiikki ja katsotaan mitä se tekee. Eli sotken täällä toisella puolella ruutua koko ajan. Eli tällainen. Ja laitetaan se sanoa, että just
Näin. Ja nyt me voidaan tänne vaihtaa tää. Tällaisessa tyhjäksi jaetaan tää ohjelma. Ja no, lisätäänpäs tänne nyt. Tehdään nyt vielä sellainen, että lisätään tänne tota toi animale, ajetaan se nyt, se näkyy ehkä selvemmin. Eli tuota, me lisättiin tänne ne kamat ja sitten laitettiin tää homma puhumaan tuolla Force-ilmukalla, tuollaisella For Age-rakenteella. Ensin sieltä koira sano Much speak, such happy. Sen jälkeen kissa sano miau. Sitten taas koira sano. Sitten oli tuo meidän eläin, joka sanoi vaan, että olen eläin. Ja sitten vielä kissa sano miau. Eli tämä rivi tuotti erilaisia tuloksia riippuen siitä, mikä eläin täällä oli. Ja nyt Java osasi valita sieltä sen oikean speak-metodin, vaikka tämä olisi tota eläinviittaus. Eli se oli niinku, käsiteltiin eläinviittausta speak, tai siis eläinviittauksen päässä olevaa oliota. Niin jo, tällä eläimellähän on speak, mutta Java on sen verran fiksu, että se kuitenkin valitsi koiran tapauksessa tämän ja kissan tapauksessa sitten tämän speakin täältä näin. Tämä sama onnistuu myös esimerkiksi C++ssa, kun käytetään virtuaalavainsanaa, ja nyt en osaa muista kielistä ihan niin tarkkaan muistaa, että miten se menee, mutta Javassa tämä menee ihan näin automaattisesti. Eli yksi rivi tuotti erilaisen lopputuloksen riippuen siitä, mikä todellinen olio oli tuolla muuttujan päässä. Tätä on polymorfismi. Oho, siellä meni jotkut helpit auki. Eli semmonen setti. Ja sitten on abstrakti luokka. Eli kun määritellään luokan määrittelyssä, että lisätään avainsana abstract, niin se kertoo kaksi asiaa, eli luokan tyyppistä oliota ei voida luoda, vaan siitä pitää periyttää aliluokkia. Jokainen abstrakti metodi pitää myös korvata uudella metodilla abstraktista luokasta periytetyssä luokassa. Ja jos meillä on siis abstrakti luokka ja siellä on sitten tota, niin kuin abstrakti metodi, niin sille metodille ei kirjoita toteutusta, koska se toteutus kirjoittaa vasta tota, sitten siellä lapsiluokassa. Eli nyt meillä on tämä siis tämä meidän eläinluokka. Me voitaisiin tämä siis tosiaan pitää abstraktina, mikä tämä nyt olikin silloin jo edellisellä viikolla. Näin. Ja tota, saataisikohan me tästäkin tehty abstract. Ja nyt meillä Java ilmoittaa, että tämä ei voi sisältää mitään sisällään. Eli tämä täytyy tyhjentää. Ja tuokin vielä pois. Noin se taitaa mennä. Nyt meillä on täällä abstrakti metodi. Ctrl-Alt-B. Ja tämä kertoo meille nyt, että nämä tästä periytyvätetyt luokat, eli kissa ja koira, nämä sisältää tämän speak-metodin. Eli jos määritellään nyt abstrakti metodi, että näitähän ei voi siis olla missään muualla kuin abstraktissa luokassa. Ja nyt tämä herjaa, eli siis, eli siellä on abstrakti metodi. Mutta luokka ei ollut abstrakti, nyt se on taas. No niin, eli siis täällä nyt on siis pakko olla tämä. Nyt jos me yritetään kommentoida tämä pois, tämä meidän speak-metodi nyt Java
herjaa täällä, että se ei toteuta tuota spiikkiä, vaikka se on määritelty abstraktiksi, eli siellä lapsiluokassa täytyy olla se toteutus, koska sitä toteutusta ei ole enää nyt täällä kantaluokassa. No nythän tämä meidän koodi muuten hajoaa, koska täällä me yritetään luoda eläin, ja me ei voida tietenkään abstraktista luokasta luoda mitään elukkaa, eli tämä heitetään pois täältä. Ja nyt tämäkin tietysti sitten täytyy poistaa. Noin. Nyt tämä on sinänsä ihan looginen, eli tämä on nyt, eihän meillä ole oikeasti olemassa sellaista eläintä kuin eläin. Meillä on kissoja ja koiria ja hevosia ja lampaita ja ihmisiä ja sun muita, mutta nyt tämä jäi tällaiseksi abstraktiksi luokaksi. Meillä tosiaan on nyt täällä myös tämä yksi abstrakti metodi, mikä näiden lapsiluokkien sitten täytyy implementoida. Vieläks täällä oli joku? Niin, no eihän tämä nyt ei tietenkään enää toimi, kun meillä on ollut oliota käytössä tuolla. Eli nyt tämä on pitäisi edelleen ihan ajettavissa, kyllä. Meillä kissat ja koirat edelleen pomppii hyllyille, pöydille. Näin ikkästään. Eli tämä on myöskin ihan olio-ohjelmoinnin peruskonsepteja, että pystytään tekemään abstraktiluokka. Tämä onnistui myös tietysti esimerkiksi C++ssa ja PHP:ssa. Sen lisäksi tästä on nyt puhuttu moneen otteeseen. Mä oon maininnut sana rajapinta, sitä rajapinta, tätä. Eli ne julkiset metodit luo sille luokalle rajapinnan. Tässä nyt muutama teoreettinen huomio tästä näin ja sitten vielä käytäntöjuttuja. Eli rajapintojen käyttö ja sen toteutuksen kätkentä on yksi tärkeimmistä ohjelmistotuotannon periaatteista. Tämä ei välttämättä liity suoranaisesti olio-ohjelmointiin, vaikka liittyy myös siihen, mutta on ylipäätänsä niin kuin ohjelmistotuotannon perusperiaatteista. Eli me ei tarjota sille, jos me tehdään jotain koodia ja joku toinen ohjelma käyttää sitä meidän koodia, niin sen ei tarvi osata sitä koko meidän koodia ulkoonta. Tämän siis hahmottaminen on hyvin vaikeaa. Jos me koodataan sellaisia niin kuin pieniä, sanotaan nyt alle 1000 rivin ohjelmia, niin siinä se, niin kuin se rajapintojen merkitys on niin paljon pienempi, mutta silloin jos ohjelmakoodia on yli 1 000 000 riviä, niin se on vasta, sitten se niin kuin alkaa tulla. Eli siinä vaiheessa, kun koodataan niin iso ohjelmisto, että ei yksi ihminen pysty ymmärtämään sitä kokonaisuutta täysin kokonaan, niin silloin se rajapintojen merkitys niin kuin vaan kasvaa ja kasvaa. Eli siinä vaiheessa, kun ruvetaan käyttämään jotain ulkopuolista frameworkia, on se nyt sitten jotain Unitin 3D-moottorijuttuja, jotain PHPn frameworkia tai jotain CMS, Content Management Systeemiä. Nämä on niin isoja juttuja, että me ei voida mitenkään hahmottaa sitä koko koodirakennetta, mutta me pystytään nopeasti lukemaan se rajapinta ja siitä kautta me tiedetään, mitä me halutaan tehdä tai mitä kutsuja meidän täytyy käyttää, jotta me saadaan tietty toiminnallisuus. Eli rajapinta on kuin sähköpistokas seinässä. Eli jos me tehdään omaa koodia, eli me tehdään vaikka vedenkeitin, niin meidän täytyy tietää, että sit seinästä irtoaa 230 volttia ja se liitin on mallia X, onko se tällainen perus eurooppalainen malli vai brittimalli vai jenkkimalli, näin muutama malli on. Se tieto riittää meille. Sen pohjalta me pystytään rakentamaan vedenkeitin. Meidän ei tarvitse tietää, miten se sähkö tuotetaan siellä voimalassa, miten se siirtyy sinne asuinhuoneistoon. Meille riittää se jännite ja se liittymämalli. Eli samalla tavalla, kun me koodataan, niin riittää, että me tiedetään, mitä se meidän kutsuma metodi tekee ja mitä se sitten palauttaa sieltä. Meidän ei tarvitse tietää, että miten se sen tekee. Se voi olla ihan jotain taikuutta, mitä se tekee. Sillä ei ole niin väliä, kunhan lopputulos on meidän kannalta se, mitä haluttiin. Ja periaatteessa jokainen luokka tarjoaa ulospäin rajapinnan, jos on niin kuin julkinen metodi mukana. Näinhän me on tässä aiemmin jo puhuttu. Luokka, jolla ei ole yhtään julkista metodia, niin mitähän se sitten tekee? Kantaluokkahan voi periaatteessa olla sellainen, jossa kaikki on niin kuin protected, silloinhan me ei tarjota yhtään ulospäin, mutta silloinhan se on vaan tällainen periaatteessa abstrakti luokka.
Ja Java luo mahdollisuuden, että me voidaan rakentaa ihan erillisiä rajapintaluokkia, eli siis interfaceja, interface-rajapinta. Ja ne ei oikeastaan edes ole luokkia, jos me niin ajatellaan oliohjelmointi, luokka on sellainen, jolla on jotain tietoa sisällä ja jotain toiminnallisuutta on rakennettu siihen ja sitten siitä luodaan olio. Niin rajapintaluokka ei ole luokka, vaan se on pelkästään rajapinta. Ja C++ssa ei ole tällaista interface-avainsanaa. Siinä nämä rajapintaluokat hoidetaan noilla abstrakteilla luokilla vähän erilaisella tyylillä. PHP:stä löytyy tuo sana interface. Ja tärkeää huomata, että rajapinta ei sisällä mitään toteutuksia, vaan ainoastaan määrittelyjä. Eli me tehtiin tuossa äsken se animal-luokalle se speak-metodi, joka oli abstrakti. Se on vähän niin kuin tätä luokkaa, samaa asiaa, mutta Java tarjoaa myös sen lisäksi tällaisen ihan erillisen interface-avainsanan. Eli me voidaan luoda sen sijaan, että me luodaankin public class, niin me luodaankin nyt sitten public interface. Eli se on tässä tapauksessa sitten julkinen rajapinta, voihan se olla vähän piilotetumpikin, mutta ei. Eli se voisi olla niin kuin pelkästään paketin sisällä, mutta tässä nyt on tehty julkinen. Eli tämä nyt tietysti kertoo kääntäjälle, että kyseessä on rajapinta, ei luokka. Ja sitten kun me halutaan meidän oman luokan noudattavan tätä rajapintaa, niin silloin me laitetaan, että se implementoi sen. Implements. Ja kurkataanpa tähän nyt jonkinnäköinen esimerkki, eli luodaan tänne nyt jotain uutta. Täällä me huomataan, että me voidaan luoda se luokka, me voidaan luoda paketti, mutta me voidaan luoda myös tuo interface. Eli luodaan näillä elukoilla sellainen interface kuin amaze. Eli nyt meillä on interface. Tämä ei ole nyt siis luokka, vaan tämä interface. Ja kerrotaan täällä, että meillä on public void wow. Eli nythän meillä oli täällä koiralla jo tällainen wow-metodi. Eli tätä mä nyt lähdin takaa, että tehdään tästä nyt erillinen rajapinta. Ja nythän meidän tämä koira myöskin implementoi tuon serializable interfacen, eli tämä voidaan tallentaa tiedostoon, serialisoida suoraan tiedostoon, mutta mehän Java ei nyt mitenkään rajoita tätä. Me voidaan implementoida useita rajapintoja kerralla. Me voidaan extendata vain yksi luokka. Moniperiytyminen ei ole Javassa sallittu. Eli siis koira ei voi periytyä mistään muusta kuin yhdestä luokasta. Mutta me voidaan tänne rakentaa tänne implementointipuolelle kyllä monta. Eli nyt se implementoi kaksi rajapintaa, eli tämän serializable, eli kertoo sen, että se voidaan serialisoida, ja myöskin tämän macen, ja täällä nyt meillä onkin tämä wow. Ja nyt me voidaan tuohon laittaa tuollainen kertomaan vain ihan selvyyden vuoksi, että tämä overridaa sen. Tämä nyt kertoo vaan siis ohjelmoilla, että me ollaan nyt overridattu jotain. Nyt samalla tavalla me voidaan tämä kissa extendaa animaalin ja samalla se myös implements tuon amazing. Ja nyt huomataan heti, että NetBeans valittaa täällä, että tämä ei nyt implementoi sitä. No nyt se implementoi, kun me lisättiin sinne. Ja nyt täällä vaan heitetään jotain virhettä, koska tämä on tällainen default-systeemi, mutta ei mitään sellaista sinne haluta, vaan me tehdään tosiaan tänne se toteutus. Noin. Ja näin se meidän
interface pelaa. Eli nyt tällaisissa me taataan se, että kun meidän koira tai kissa implementoi ton rajapinnan, niin se tarkoittaa sitä, että se takaa sen, että sieltä löytyy tämän niminen metodi. Eli meidän kissa ja koira on sen verran hienoja, että ne osaa käyttää tuota metodia wow. Vähän on teennäinen esimerkki. Tämä tietysti voisi olla fiksumpaa, mutta kun me nyt lähdetty tähän meemifantasia maailmaan, niin mennään tällä. Eli nyt me voidaan sitten täällä myös tämän mitäs jos me vaihdetaan tähän wow, osaakohan tää toimii tämän jälkeen enää tää koodi? Ei osaa, koska tuolla toi meidän animal luokka ei sitä implementoinut, eli siis laitetaan tänne myös. Näin. Ja nyt meidän ei tarvitse tehdä tänne sitä todellista toteutusta sille wowlle. Toivottavasti en nyt vastannut mitään koodia sinne, en missi. Koska tämä luokka on abstract. Nyt otetaan tuo abstract tuosta taas pois, niin nyt tämä herjaa ties mistä. Eli no, laitetaan se takaisin. Eli siis kun tämä on abstraktin luokka, niin tämä implementointivastuu jää nyt tänne aliluokille, lapsiluokille. Ja nyt toimiiko tämä meidän koodi? Ok, täällä nyt enää mitään vikaa. Eli nyt koira osaa sanoa wow ja kissa osaa sanoa wow. Tänne voisi tietysti laittaa sekä sen wow että speaking, niin se olisi kiva. Noin. Eli tällaisia on siis rajapinnat, ja nyt tämä meidän rajapinta ja maze, tämä voidaan laittaa sitten vaikka talolle, jos koetaan se tarpeelliseksi. Ei se välttämättä, talo oli ehkä huono esimerkki, mutta jos meillä olisi nyt sitten luotu vaikka joku teekkari, niin sillekin se voitaisiin laittaa, se voisi sen tehdä. Samoin meillä voisi olla lentokone, jolla olisi wow-metodi sitten. Eli tämä on vaan sellainen, että tällä me taataan se, että kun joku implementoi tämän interfeissin, niin se tarjoaa tällaisen palvelun, joka on tässä tapauksessa nimeltä wow. Me ei nyt suoraan edes tiedä, että mitä se tekee. Tätä ei ole hirveän tarkkaan speksattu, että mitä tämä wow tekee. Sillä voisi jonkunnäköisen dokumentaation tehdä. Noin, no mutta se oli se. Sitten herää nyt kysymys, että me on nyt opeteltu kaksi eri konseptia, eli abstraktin luokka ja rajapinta. Ja varsinkin kun Javassa nämä on kaksi ihan eri asiaa. C++ssa ne on hyvin samanlaiset, vähän vaan kikkailemalla tehty erilaiset. Javassa ne on kaksi ihan täysin eri asiaa, eli kumpaa tulee käyttää, abstraktia luokkaa vai rajapintaa. Eli yleisesti ottaen abstraktia luokkaa käytetään aika paljon. Eli jos me halutaan jakaa koodia useaan toisiinsa liittyvän luokan kesken, eli meillä on täällä esimerkiksi tämä meidän eläinluokassa nämä ikä ja väri. Nämä liittyy sekä koiralle että kissalle tässä meidän koodissa. Eli sen takia me käytetään abstraktia luokkaa. Luokat, jotka periytyvät luokasta, tulevat sisältämään useita yhtenäisiä metodeja ja attribuutteja tai vaativat muita kuin julkisia näkyvyysmääreitä. No, tässähän meillä nyt oli tietysti nämä yhteiset määreet, attribuutit, metodit, ja ne on myös privaatteja. Ja sitten meillä on jotain ei static, ei final attribuutteja, mutta näihin palataan tuolla vasta muutaman viikon päästä. Nyt käytetään rajapintaa, jos meillä on toisiinsa liittymättömät luokat tulevat toteuttamaan sen rajapinnan. Eli nyt kun meillä on määritetty tuo abstrakti luokka animal, niin siitähän me ei nyt enää sitä taloja lähdetä periyttämään. Mutta sitä rajapintaa voi käyttää sekä eläimet että lentokoneet että talot YMS. Tai sitten me halutaan määrittää toiminnallisuutta jollekin datalle, mutta ei ole väliä kuka sen toiminnallisuuden tekee. Eli silloin me tehdään vaan rajapinta sille. Joku sen sitten tekee. Tai me halutaan käyttää moniperinnän hyötyjä.
koska itse mun perintä se, että meidän luokka voisi periytyä monesta luokasta, niin se on pahasta, se on syntiä, mutta tällainen interface-rajapintakäyttö on ihan ok, eli me voidaan implementoida useampi rajapinta, eli meidän luokka osaa sitä ja tätä ja tota, ja sitten joku toinen luokka osaa vaan sitä ja tätä. Eli tässä tuollainen rajapinta on ok.